No niin, mä avaan 3 käyttäjältä noin legedropit, koska mä avasin jo mun pääkäyttäjälle yhdellä toiselle ja niin mä saadun videolla. Niin, nyt avataan tällä testi 6 käyttäjällä. Tähtivoima. Täällä on toinen droppi tästä. Niinku, mä sain niinku niistä äskeisestä 10 droppeista niin pelkkiä tähtivoimia. Eikö nääkin on pelkkiä? Hypercharge. Mä haluaisin jonkun uuden rämäpää. Siis pääkäyttäjällä mä en saanut yhtään. Mikä tää on? Kummitustalo 8 bit. Otetaan käyttöön. Hienot pelaajatunnukset ja merkit. No niin, vikan legedroppi tällä käyttäjällä. Tähtivoima. Nää kaikki on tähtivoimia, ne on ihan turhia. Nyt mennään siis tälle käyttäjälle. No niin, katsotaan onks täällä. Onhan täällä. Elikkä 5 droppi. Eka tähtivoima varmaan. Eiku Coltille uusi skini. Mä oon saanut jo, niin mä sain mun omalla käyttäjällä siis yhden skinin. Se oli Rikolle. Sen on passiskini. Taas hyperlataus. Nyt on Selyllä ja eri käyttäjä. Tarttaisin uusia skinejä. Uusia rämäpäitä. Mikä tää on? Mulla ei oo omalla käyttäjällä tätä ja mä sain to. Niinkö? Nyt on vika droppi tällä käyttäjällä. Sit mennään jo vikalle käyttäjällä, mikä mulla on tässä. Tuleeko kene? Kene? Ui. Mä en oo pitkä aikaa saanut kenää millään mun käyttäjällä. Oikealla pääkäyttäjällä mulla on se ollut jo kauan. Nyt pitää vaihtaa tänne. Nyt kestää hetki. Pitää katsoa onks täällä käyttäjällä niin. Eiku tälle ei oo niitä. Eiku on täällä. Nää on pakko. Barleylle. Mikä tää on? Vahtera Barley. Sitten tälle. Hyperlataus. Nitalle. 3. droppi. Spike. Mitä? Mulla ei oo omalla käyttäjällä Spikea, mä saan sen tälle käyttäjälle. Ei. Miksi? Just tällaisella. Mä avaan tällä hetkellä Spikea. Mä avaan tällä hetkellä, mulla on jotain 2300 krediittiä, mä tarvitsen 3800. Mä sain 500 krediittiä siis noista mun pääkäyttäjällähän, niin sitä varten mulla on niin aika paljon krediittejä. No niin, siinä oli kaikki käyttäjät. Kiitos, että katsoit. Kertokaa kommenteissa, mitä te saitte. Moikka!